Hei, tässä Hilma, kun tee jäähtyi kuppiin. Tänään ollaan meidän makkarissa ja käydään meidän noin viikon iltasatukirjat läpitte. Ne jää tänne aina hengailee lattioille ja sängyille sun muualle ja sitten me aina siivotaan ne pois, kun on imurointipäivä. Ja ensimmäisenä mä esittelen teille tällaisen Eva Kusurapavlakin Karhun ja Jäniksen jännittävät seikkailut. Tää on meillä siis tosiaan kesken. Ja tässä on noin 2 tai 3 sivun pituisia tarinoita. Ja ne on tällaisia aika lyhyitä, että joku puolet sivusta suurin piirtein. Eli sopii kivasti iltasatuhetkiin, koska voi lukea sen yhden tarinan ja sitten voi vaikka painoa unille tai sitten voi lukea monta tarinaa. Ihan kivoja on ollut. Ei mitään erityistä sanottavaa. Sitten meidän Elsa-fanille lainattiin tämmönen Erika Davidin jännittävä jääkeksintö. Anna ja Elsa-sarjaa. Tästä me ollaan luettu kyllä varmaan vaan 1 luku vasta. Tai ehkä 2. En ole ihan varma, puoliso on tätä lukenut nyt lapsille, niin en tiedä. Mutta meidän Elsa-fani on innoissaan. Meillä on itsellä tällaisia, mä oon joskus ennen lapsia ostanut tällaisia pikkukirjoja. Ja näähän on ihan supersuosiossa meillä. Näitä ne lapset kuljettelee pitkin poikin ja kattelee näitä itekseen. Et näitä ei olla kyllä luettu nyt iltasaduksi, mutta varsinkin Lumi 4V tykkää valita näitä tonne omaan sänkyyn selailtavaksi ja luettavaksi. Ja näissäkin Elsaa paljon saa. Sitten on tämmönen pehmeä kirja, tämmönen läpyskä. Nallepuh ystävää etsimässä, jonka löysin Nokian kirjaston sellaisesta ota jätä hyllystä. Tähän on ihan toi äänisatuki olemassa. Tarviks vaan jossain vaiheessa kuunnella. Sitten luonnollisesti meille on taas raahattu lähestulkoon kaikki meidän Peppe-kirjat. Näitä ollaan tykätty, siis näitä luettaisiin joka ilta. Et Peppe on meidän Hilelle ja Kiteellekin tullut ihan ykkössuosikiksi melkeinpä. Ja Lumikin edelleen näistä tykkää. Pottailu on meille tällä hetkellä ajankohtaista, niin lainasin kirjastosta Julia Pesaventon Osaan käydä potalla. Ja tämän sitten yhtenä päivänä lapset valitsivat kirjaksi. Ihan kivakin pottakirja. Sitten on Hiiri ja Marjat. Lumin kanssa ollaan pikkusen katteltu kirjaimia sun muita, niin tää toimii ihan kivasti siihen, että mä voin kertoa mikä tää on tää kirjain ja sitten käydään näitä sanojakin läpi, kun tässä on isoja aakkosia ja vähän tekstiä, niin sitten tää on aika selkeä semmonen käydä läpi niitä. Mutta hän on itse lukenut tätä, ei olla varmaan äänen. Meillä on tällaisia iloisia eläinsatuja ollut. Täällä on luettu taas pitkästä aikaa. Tämä on meidän oma kirja. On tämmöinen värikäs kuvitus täällä. Sitten Kathleen Amantin Hilla siivoaa. Meillä on tästä myös sellainen Hilla puree-versio olemassa, mutta tämä on nyt sitten luettu ensimmäisenä. Pupua etsitään ja sitten vähän siivotaan, kun on niin sotkuista. Sopii meille. Muumilakson vuodenajat, paksulehtinen kirja, ollaan luettu. Pipsan kuvasanakirja, tätä tykätään kanniskella sinne ja tänne ja sitten sitä aina selaillaan ja riidellään tästä kirjasta. Kristiina Louhin Tomppa ja tohtori Korva oli nyt luvussa. Käydään vähän lääkärissä korvaa katsomassa. Sitten Inkeri Karvosen Rakas pieni untuvainen. Nämä on runoja ja tosi kivoja sellaisia. Tykätään näistä. Ja Lumi on nyt jotenkin tosi ihastunut tähän kirjaan, että hän haluaa, että tätä luetaan. Sitten Sofian ensimmäinen Valoton varsa luettiin tuossa, olikohan toissa päivänä. Puoliso tämän luki lapsille. Ja Barbie näyttelijä. Tässä on tämmönen hauska kansi. Ja tässä Barbie on näyttelijä siis. Kiva kirja. Sitten meillä oli nämä uudet
mä oon tällaisia niinku tunne ja luonteenpiirteet ja kaikenlaiset tunteet tulee näissä tutuiksi. Kun Nuuskamuikkunen on huoleton, hän seikkailee ja matkustelee ja näin ja niin poispäin. Niin sitten siitä Nuuskamuikkusesta. Ja sitten Viljonkka on hyvin tarkka, se siivoo ja katsoo ja näin. Ja sitten se säikkyy tässä hämähäkkiä yhdessä vaiheessa. Nyt se menee piiloon. Joo. Onhan hyvä jonkun pitää yllä järjestystä. Viljonkka voisi muuttaa meille, jos se pitäisi yllä järjestystä. Sitten meillä on ollut omppua myös lainassa ja nyt ollaan luettu tää omppuetaanko jo ja missä kissa. Tää oli kivasti, kaikki oli silleen täällä kissa. Nyt tykättiin. Ja sitten kun me luettiin ensin tää ja sitten tää, niin sitten täältä etsittiin sitä kissaa tietysti, kun se kulkee tuolla ompun mukana. Mutta tällaisia kirjoja me ollaan luettu nyt viikon aikana iltasaduksi. Lapset saa tosiaan jokainen päättää itselleen yhden kirjan ja sitten luetaan niitä. Mahdollisesti vanhemmat päättää jotain. Mutta toki jos on tosi myöhään, niin sitten vaan luetaan jotain. Et niin kuin nyt mennään nukkumaan. Mutta usein saavat tosiaan valita vähintään yhden kirjan, joskus saa enemmänkin. Kiitos ja moikka!